Hyvät Puhisbersin nallet, ystävät, yhteisö. Vuodenvaihde on hetki, jolloin on lupa pysähtyä. Katsoa taaksepäin, arvioida rehellisesti sitä, missä olemme onnistuneet ja missä emme. Samalla se on hetki katsoa eteenpäin ja kysyä, mihin olemme menossa ja millaisella asenteella me sen matkan teemme. Kulunut vuosi on ollut myllerryksen vuosi. Maailma ympärillämme on tuntunut ajoittain kaoottiselta. Trumpin valinta, Trumpin tullit, Trumpin rauhansuunnitelmat, Trump vastaan EU ja NATO, Trump ja Stubb. Välillä on tuntunut siltä, että jopa Trump vastaan puhis. Sääntöperusteinen maailmanjärjestys on rakoillut, ja moni asia, jota pidimme itsestäänselvyytenä, ei sitä enää ole. Olemme nähneet uuden paavin astuvan virkaansa. Olemme nähneet tekoälyn vyöryvän arkeemme tavalla, jota emme vielä täysin ymmärrä. Mikä on totta, mikä ei. Olemme kuulleet ilmiöstä, jossa ihmiset ovat alkaneet seurustella tekoälyn kanssa. Tosissaan. Samalla eri puolella maailmaa, Bulgariasta Nepaliin, Z-sukupolvi on noussut kadulla, vaatimaan demokratiaa, oikeuksia ja taloudellisia uudistuksia. Nuoret eivät enää tyydy valmiisiin vastauksiin, vaan etsivät oikeudenmukaisempaa tulevaisuutta. Tällaisessa ajassa epävarmuus ei ole poikkeus. Se on pysyvä olotila. Myös Puhiksessa mennyt vuosi on tarjonnut aiheita huoleen. Mitaleita ei ole tullut. Sunnuntaivuorot ovat paikoin tyhjentyneet, vaikka saimme syksyksi prime time pelislotin. Blackilla on ollut vaikea kausi, ja Whitein runko on kutistunut niin, että 3 ketjun kasaaminen on ollut ajoittain aidosti hankalaa. On ollut loukkaantumisia ja runkopelaajien terveyshuolia. Näitä asioita ei pidä kaunistella. Ne on tunnistettava, jotta niihin voidaan vastata. Mutta juuri siksi on tärkeää katsoa myös sitä, mikä on mennyt oikein ja hyvin. Suomella on Puhiksen lailla suomenruotsalainen johtaja. Suomen presidentti nauttii laajaa luottamusta, on saanut merkittävän roolin Ukrainan rauhanponnisteluissa ja rakentanut toimivan yhteyden ailahtelevaan Yhdysvaltain presidenttiin. Se kertoo siitä, että johdonmukaisuus, rauhallisuus ja arvopohja kantavat myös myrskyssä. Puhiksessa pitkään toiminut hallitus sai uutta verta nahkatatun myötä. Näin ihan konkreettisesti luomme nahkaamme ja uusiudumme. Emme hylkää vanhaa, vaan vahvistamme sitä. Salmisaaren Alleluolan tulevaisuus oli hetken vaakalaudalla, mutta Puhiksen taustavoimat tekivät määrätietoista työtä ja varmistivat jatkuvuuden. Se on konkreettinen osoitus siitä, että tämä yhteisö ei horju ensimmäisessä vastatuulessa. Ja ennen kaikkea tulevaisuus näyttää vahvalta. Ensimmäinen pysyvä isä-poika-pelaajapari on toteutunut. Iso Slerssi johdatti poikansa normaalimeissien vuosien ajan Puhisakatemian läpi, ja nyt Oliverilla on jo 100 puhisjäätä takanaan. Seuraavaksi odotamme ei enää niin pienen pikkupaten paluuta Kanadasta. Puhikseen on syntynyt uusia vauvoja. Pelaajatuotanto on turvattu, ja se on ehkä vahvin viesti luottamuksesta tulevaan. Uskon, että vuonna 2026 pärjäävät ne yhteisöt ja yksilöt, jotka hyväksyvät epävarmuuden osaksi elämää, mutta eivät anna sen lamauttaa itseään. Ne, jotka suhtautuvat luottavaisesti tulevaisuuteen, ammentavat voimaa toisistaan ja myös voimaannuttavat ympärillään olevia. Puhis on meille arjen peruskallio. Paikka, josta haemme ja saamme energiaa ja positiivisuutta. Yhteisö, jossa kannustamme toisiamme terveen kilpailullisuuden kautta aina parempiin suorituksiin. Emme rakenna identiteettiämme yhden totuuden varaan, vaan pidämme silmämme ja mielemme auki ja näemme tulevaisuuden mahdollisuuksien kautta. Olkoon vuosi 2026 Puhikselle yhteisöllisyyden vuosi. Olkoon se majakka myrskyävässä maailmassa. Hyvää uutta vuotta, rakkaat nallet. Olen iloinen saadessani pelata ja viettää aikaa kanssanne myös tänä vuonna.